perkku tossa, vesiperkku tossa. Takana oli ainakin yksi laji. Sitä tihani mustia välillä kävi. Tavoneita, mistä mä tykkään tosi paljon. Mikä on tavon? Se on varmaan mehiläinen. Ja sit tossa on se vesiperkku, mitä näytettiin eilen. Pieniä mustia vaikka hemmetin paljon. Tossa on uusi laji, vaikka kuinka paljon. Hämmästyttävä. Miksi hämmästyttävä? Se vetää aika maailma. Jäikö? Mosquitoes and the fucking something else, shit like that. Tires. And this is the fucking tavern. And I hate the taverns. Viinapylkät on taas tänään luovia, kun ei oikein vaihtoehtoja. Näytöt on edelleen elossa, niin tänään meillä on tämmönen tavallaan niinku medium catfish-fry päivä tänään. Sinne sitten vaan. Höyrystettyjä catfish-flyitä. Joo. Sekä kun liike lakkaa, niin ne on kypsiä. Täällä viidakoyken keittiössä tänään. Mitäs täällä kokataan tänään? Tää on semmonen niinku medium vesiperhossa tänään, että niinku tää on tosi tarkkaa hommaa. Jos menee ylittä, niin ei mitään syö pirukaan sitten enää. Niin. No niin, kun sä katsoin just siinä taas. Niin. Se on tarkkaa hommaa. Se on tarkkaa hommaa. Se oli 15 sekkaa ja se on siinä. Joo, yksi oli vähän sitkeämpi. Se meillä tulta. Ei oo kuule koki kolmosen tähän hommaan saatelle. Ei muuta kuin vähän lisää arakkia sinne vettähän meikä mun siellä marrasta kertaa ollenkaan. Tällä viisi meille tällä viitoksessa. Koeputki lapset sinne vaan, niin kyllä ne sitten kypsyy. Viidakoyken keittiössä kyllä osataan. Nämä on hyvin luovia kyllä tässä hommassa. Terveisiä Google-tiimille täältä Palilla. Ollaan tekemässä hyönteistutkimusta tällä hetkellä Palilla. Aikaisemmin on takana jo Lomboksaari, Sulavesi viidakko ja nyt ollaan takaisin Palilla. Tällä hetkellä me ollaan Mount Patukarulla noin 700 metriä merenpinnan yläpuolelta. Ja tässä on mun hyvä ystäväni Made. Diapantuu samassa ajadisi niin. Om swastiastuu. Tarkoitan, että meillä tässä projektissa hän on tosi mahtava paikallinen tyyppi, mikä tietää täällä kaiken. Tänään jatketaan seikkailua, en tiedä vielä mihinkään, mutta viidakkoon mennään jälleen kerran ja Made meitä opastaa jälleen kerran tänne. Ada atsara apamalla mini, Made. Kitake mano? Kitaka air sungai. Sungai? Ja mitä vielä jälkeen. Made sanoi meille, että tänään meidän kohteena on tuota, niin joki, mihin me mennään katsomaan jälleen kerran vesiperkkuja, mikä on meidän tämän retken niin päätarkoituskin. Toivotaan hyvää jatkoa Google-ryhmälle, mahtavaa, että opiskelette siellä ja... Thank you. Thank you so much. Shanti.
vedestä ja 10%. Sekin tarvitsee pullot sitä jää. Jää. Oi niin.